Vittu, taidat tulla tästäkään hommasta perkele mitään. Me kone vittuulee. Kohta lähetetään vesilintuu. No hyvä ajo. Aatana. Ajat täällä nyt perkele. Vittu tarasi, vano voi pasku. Hyvin toimii. Hyvin toimii vielä vanha. Vähän pätkii, mut ei se niin vaarallista. Vähän pätkii, mutta toimis nyt pikkusen aikaa vielä, niin saat edes tän kerran ajettua. Tämä on aika hankala. Saatana. Tämä on nopea. Joo, hyvä on. Vittu se riittää, saatana. Joo, se on hyvä. Nyt loppu tantaru tähän, saatana. Perkele. Joo. Tu karvoja kitari joka perkele. Taas on rahan menoa, perkele, uusi kone. Näitä varmaan kuin 10 vuotta vanha, saatanan paska. Joo. Ja näihin kuviin. Näihin kuviin.